Mä oon Henrik Wikström ja meille yleensä sanotaan niin, että me voidaan saavuttaa mitä tahansa, mutta se on ole mahdollista. Jokaisella on lentokorkeus tai sukellussyvyys, jonka yli ei pääse. Katso tämä sitten. Jotta pystyisi onnistumaan elämässä millään tavalla, niin pitää olla itsevarmuutta. Ja varmaan jossakin määrin sen pitää olla vähän, vähän liioteltuakin. Jos rupeaisi oikeasti miettimään kaikkea sitä, mikä, mikä voi mennä pieleen, niin... Silloin todennäköisesti valitsee jonkun niistä, niistä vääristä poluistakin, koska maailma on täynnä, täynnä uhkia, varmaan enemmän epäonnistumisia kuin onnistumisia, mutta ei niitä kannata miettiä silloin kun pitää, pitää puhaltaa eteenpäin. Toisaalta on myöskin pakko, pakko tietää rajansa. Ei ole sellaista ihmistä, mikä, mikä pystyy kaikkeen, ja se ei pidä paikkaansa, että kenestä tahansa voi tulla mitä vaan. On, on rajoja. Jumala on asettanut meihin, meihin rajoja suunnitellessaan just sut ja muut. Vähän niin kuin toi vene, se saksalainen tehdas, mikä sen on joskus toisen maailmansodan aikaan, aikaan, suunnitellut, niin insinöörit on todennut, että se pystyy turvallisesti sukeltaan 100 metriin. Joskus on varmaan ollut tilanteita, että silloin on käyty, käyty, syvemmälläkin. Silloin on otettu tietoisia riskejä ja katsottu, mihinkä pystytään. Raamatus sanotaan näin, että ihmisen sydän suunnittelee tiensä, mutta Jumala ohjaa hänen askeleensa. Jossain, jossain siltä väliltä elämän onnistuminen varmaan löytyy. Maksimisyvyyden ja minimisyvyyden välillä pitää, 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 arvioida, mihin pystyy, pitää, pitää uskaltaa ja lopulta ennen kaikkea muistaa se, että Jumala Kaikesta päättää, kaiken ohjaa lopulta. Se on meihin asettanut tiettyjä ominaisuuksia, tiettyjä rajoja, unelmia ja toiveita. Se kaikki tapahtuu Jumalan ohjaamana kuitenkin ja Jumalan suunnittelemana. Eli rohkeasti vesille, rohkeisiin sukelluksiin, mutta Jumalan kädessä ja ennen kaikkea Jumalan luottaen, tänään ja aina.